ettei tarvi koko ikäänsä viettää kaksoiselämää. Ei, mutta Irvin, kyllä mä olen etsinyt sua. Jyrki kertoi, että sä liikut kaupungissa. Kuule, mulla olisi uusi hyvä temppu. Maksatko 100 sen, jos mä näytän sen? No totta kai, jos sulla on hyvä temppu on. Hyvä. Saanko lainata? Rumut! Ei onnistunut. Se täytyy olla tässä lehdessä se vika. Älä välitä, Lenno, ei se mitään yksi rahat. Sillä nyt on mitään merkitystä. Kuule, sovitaan sillä lailla, että ollaan sujut ja minä tarjoan sulle tästä yhden mukillisen, jos sopii. Tarjoilija, tuokaa yksi muki sieltä lisää tänne näin, niin otetaan ihan ohuen. Irvin!